Terve. Tänään mä ajattelin näyttää näitä mun siivejä Melonipelissä. Aloitetaan ensimmäisestä. Napoleon Soldier. Vähän rikkinäinen. Seuraavana meiltä löytyy tämmönen moottori. Yksi, kolme, neljä, kuusi, seitsemän. Kaksi, kaksi, yksi, kuusi. Kaksi, kolme, viisi, kuusi, seitsemän ja H. Ja kaksi, kolme, kuusi, kahdeksan, kahdeksan. Sixty seconds. Jos haluatte muuten siitä pelistä nähdä videota, niin voin tehdä. No niin, nyt sinne bunkkeri. Tuossa teillä vähän tavaroita mukaan. Tässä juota. Tässä vähän vettä. Lisää vettä. Lisää vettä. Kaikki menee rikki, mutta lisää vettä. Kaktus. Tuoli. Voi ei. Pöytä. Tuoli. Oho. Nyt taas räjähtää Timi poika. Ups. No nyt olette siellä bunkkerissa. Ja kaikki menee nyt hyvin. Pistän tää luukku kiinni. Kaikki menee hyvin. Oho. Oho. Joo, tää on ollut mikä on ollut paras selviytymisbiisi. No niin, lähdetään nyt seuraavaan. Seitsemän, yksi, kolme, neljä, viisi. Terve. Päivää. Voidaanko me mennä seuraavaan? Ei. Oh yeah. Taikavoimilla kaikki menee hyvin. Minä häivyn. No niin, jatketaan. Eli workshopista. Apua! Tuo
sua sattui? Näin. Nyt mulla ei voi kerro yhtään mitään. ATP-seuraa. Haa. Vanki sai katua. Paljon parempi. Abandon. Jail. Workshopista. Ole, onko tämä äijä kunnossa? On. Mennään seuraavaan. En ala lausumaan nimeä. Apua! Auttakaa! Ei! Wow! On tää kyllä kivaa! Follow pointti ja tosta pistää näin. Mainoksi pilaa kaiken. Terve, ATP's holder.
Au. Se otti kyllä kipeä. No niin, mennään seuraavaan. Artist House. Sisään. Oho, anteeksi. Tääkin on workshopista muuten. Voi kauhistus. Ootpa huono piirtämään. Ai. Ha, ei tiedä, että mä en voi kuolla. No niin, aletaan tekemään jotain. No niin, täydellinen. Mun pitää antaa artistille vielä toki yksi. Perfect. No niin, eiköhän me mennä seuraavaan. Näin. Mennään seuraavaan. Tämmönen hieno droidi. Artigard. Näin, niin. Artisan. No, en jaksa sanoa nyt nimeä. Terve. Hei. Ai mun pää. Seuraava on bussi, eli bus. No niin, mennäänpä sisälle. No, nyt meni kattohajalle. Mä haluan takaa penkille. Ai. Täällä ne on. Köhö.
Näin. Näytinkö jo bussin? Tämä kafe. Mennäänpä sisälle tilaamaan jotain. Saanko täältä palvelua? Oi, taisi hajottaa. No, jos täältä ei palvelua saa, niin tämän paikan pitää hajota. Heippa! Kaiken mitä minä aina vien pieleen. Ja pum! Anna freesataan se. Joka paikka. Nyt meni rikki. Okei. Seuraava on Charlie. Minä tuhoan sinut. Sä et voi. Häh? Sä et voi. Sitten on Charles, ja Charles stay alive. Ei, äijät. Niin. Mitä? Niin, mitä? Meillä on tappelu kesken. Mut kun meidän pitäisi mennä seuraavan, eli kello, joka on workshopista myös. Mä lähden sitten. Joo, heippa. Moikka. Näin. Hieno kello muuten. Miau. Lisää kelloja. No, seuraava. Timo. Mitä sä muka voit tehdä? No vaikka sillain, että mua voi ampua. No niin, hypätään siihen seuraavaan. Truckist. Voisin hypätä vaikka kyytiin. Nyt lähdetään. Eikö siinä on näin lähellä? Ai! Mikä pitää? Seuraava. Äsken oli myöskin workshopista. Eli ei minun tekemä. Joo.
Aika buginen. Ai ai ai. Joo, eiköhän me nähdä seuraavassa episodessa. Joo, ja tämä on vielä muuten tuolla workshopista. Ja kiitos, että katsoitte videon. Ja hei, muuten kiitos 61 tilaajasta. Muistakaa tilata, niin saadaan 100 tilaajaa täyteen. Ja eihän mulla oikeastaan tänään muuta olekaan. Heippa!